Meikän omalla pöytäroolipelillä on nimi. Tavallaan. Kuten moni varmasti tietääkin, niin mä oon alkanut suunnittelemaan omaa pöytäroolipeliä, ja edistystä on todellakin tapahtunut. Tällä videolla mä voisin kertoa hieman pelini noppasysteemistä ja muutenkin, mitä projektille kuuluu, sekä avata, että mikä homma tän nimen kanssa nyt oikein on. Tää on oman pöytäroolipelin suunnittelun devlog numero 2, joten eiköhän sen pidemmittä puheitta mennä suoraan asiaan. Tervetuloa Vihervelhon pariin! Alright, siitä onkin jo hetki aikaa, kun mä kerroin aloittavani suunnittelemaan omaa peliä, ja paljon kaikenlaista on ehtinyt tapahtua sen jälkeen. Mut ensin mä haluan sanoa kaikille teille isot kiitokset tähän asti saaduista tsemppiviesteistä ja avun tarjouksista. Ne on ehdottomasti antanut mulle boostia tämän projektin tekemiseen. Erikoistunnustus mun pitää kuitenkin antaa Luolamestari-podcastin toiselle puoliskolle, pelisuunnittelija Petrille. Hän on nimittäin lupautunut sparraamaan mun kanssa tätä projektia joka kuukausi, josta on ollut aivan valtava apu. Petrin kanssa on ollut tosi hyödyllistä jutella erilaisista pelisuunnitteluun liittyvistä asioista, joka on tuonut mulle huimasti varmuutta tekemiseen. Mut okei, nyt siihen, että mitä tälle projektille kuuluu. Edellisellä videollahan mä kerroin, että monien pöytäroolipelien perussäännöt on sellaisia, joita saa tiettyjen rajojen määräissä käyttää omiin tarkoituksiin. Tätä kautta ei tarvii lähteä miettimään omaa systeemiä täysin nollasta, kun on jo jonkinlainen pohja, jonka päälle rakentaa. Esim. D&D:n perussäännöthän kuuluu tähän kategoriaan. Mutta henkilökohtaisesti mä haluaisin lähteä tekemään hieman erilaista juttua. Joten mä oon tehnyt nyt paljon tutkimusta vaihtoehtoisista systeemeistä, joista mä voisin lainata. Ja nopeasti mä havahduin siihen, että Free Leaguein eri pelit tuntuu olevan tosi samanhenkisiä sen kanssa, mitä mä haluaisin lähteä tekemään. Ja meikän onneksi niissä käytetystä Year Zero Enginestä on olemassa vapaasti lisensoitava pohja. Valinta oli siis aika selkeä. Mä pohjustan mun pelini Year Zero Engineen. Ongelmahan valmiin sääntöpohjan hyödyntämisessä meikän kohdalla on se, että se on melko varmasti kirjoitettu englanniksi. Ja näin myös Year Zero Enginen kohdalla. Joten iso osa viime kuusta tämän pelin suunnittelun kohdalla on mennyt puhtaasti siihen, että mä oon kääntänyt näitä sääntöjä suomeksi. Paljonhan tuossa on ollut hommaa, mut hei. Nyt mulla on yli 100 sivua valmista sääntötekstiä, jota lähteä muokkaamaan. Kääntötyön yhteydessä mulla on tullutkin jo valtavasti ideoita, että mitä juttuja mä haluan säilyttää ja mitä muuttaa. Mulla on tiedostossa aivan valtava määrä kommentteja, jota pitää nyt lähteä yksitellen purkamaan. Seuraavaksi mä voisin avata teille hieman, että miten tässä systeemissä sitten heitetään noppia. Sehän on nimittäin pöytäroolipelaamisen yksi pääjuttuja. Ja mä kuulen myös mielelläni teidän mielipiteitä tästä systeemistä. Year Zero Engine käyttää melko yksinkertaista, mutta mun mielestä nerokasta noppamekaniikkaa. Systeemissä heitetään 6-sivuisia noppia dice poolina, eli noppasarjan. Sarjan koko koostuu 3 asiasta. Ominaisuuden arvo, taidon taso sekä mahdollinen varuste. Jokainen sarjassa heitetty 6 on onnistuminen, ja yksikin sellainen riittää hahmosi pyrkimyksen onnistumiseen. Aluksi voi kuulostaa aika armottavalta, että vain 6 onnistuu, mutta tässä tulee systeemin erikoisuus. Voit aina ponnistella nopan heittosi. Ponnistelu on meikän kääntämä termi konseptille pushing a roll. Tässä pelissä se tarkoittaa, että voit heittää aina noppasarjasi ei-ykköstä näyttävät nopat uudelleen. Mut jutun juju piileekin siinä, että nyt ensimmäisessä sekä toisessa heitossa heitetyt ykköset aiheuttaa hahmollesi negatiivisia vaikutuksia. Pelissä hahmo voi siis onnistua, mutta kärsiä silti haittavaikutuksista. Tää systeemi on mun mielestä sekä nerokas että yksinkertainen oppia, jonka takia mä haluan lähteä rakentamaan oman pöytäropeni systeemiä sen ympärille. Käydään hei vielä nopea esimerkki tästä noppien heittämisestä. Kuvitellaan, että hahmosi on kiipeämässä kallion seinämää. Hahmosi voimakkuus on 3, joka antaa hänelle 3 noppaa kiipeämiseen. Tämän lisäksi hahmollasi on 2 tasoa mahti-nimisessä taidossa, josta hän saa 2 noppaa lisää. Sovitaan, että hänellä olisi myös mukanaan vaikka kiipeilykoukku, josta hän saa 1 varusten nopan. Sitten heitetään kaikki nämä 6 noppaa yhdessä ja katsotaan mitä tapahtuu. No, nyt tää heitto onnistui suoriltaan. Mutta kuvitellaan, että heitto ei olisi onnistunut. Tässä vaiheessa pelaajana saisit päättää, haluatko koittaa ponnistella heiton uudestaan. No, haluat totta kai onnistua kiipeämään kallion seinämää, joten päätät heittää uudestaan. Seuraavaksi otetaan sitten kaikki muut nopat kuin ykköset ja heitetään ne kertaalleen uudestaan. No niin, uudelleenheitossa tuli 6, joten hahmo onnistuu kiipeämisessä. Mutta koska sarjassa on 1 ykkönen, aiheuttaa se hahmolle nyt 1 pisteen fyysistä vahinkoa. Pelissä tilanteen voisi kuvitella esimerkiksi niin, että hahmo onnistuu kiipeämään, mutta viiltää vahingossa kätensä terävään kiveen. Se, mitä vahinkoa hahmosi ottaa ponnisteltujen heittojen yhteydessä, riippuu siitä, mitä hahmosi tekee. Mutta ehkä mä en ala avaamaan tätä vielä sen suuremmin tässä kohtaa.
Suurin osa meikän ajasta viime päivityksen jälkeen on kulunut nimenomaan näiden sääntöjen kääntämiseen. Mut on mä myös päässyt luovimaan jo omiakin juttuja systeemin uumeniin. Muun muassa, mitä lajeja ja uria pelissäni on. Pöytäroolipeleille tuttuun tapaan tässäkin pelissä hahmon luonnissa sä valitset hahmollisi ensin lajin sekä uran, jotka määrittelevät hahmosi arkkityyppiä ja hänen aloituskykyjään. Lajeja pelissä on klassiseen tapaan ihminen, haltija, kääpiö, puolituinen ja örkki. Mutta näiden lisäksi on myös pari hieman erilaista lajivaihtoehtoa. Tonttu, joka on vähän niin kuin gnome, mutta suomalaisilla mausteilla. Sarvekas, joka on minkä tahansa muun lajin edustaja, jolle syntymästä asti langetettu kirous on kasvattanut sarvet tai muita mutaatioita. Ja ilmes, joka on, ilves 2 jalalla. Tän samaisen lajinhan löytää myös LL:n hirviökirjasta, jonka käyttämiseen mä oon saanut luvan sen kirjoittajalta Petriltä. Pelissä olevista urista mä kerron ehkä lisää sitten tulevilla videoilla, kun homma niiden kanssa on pikkasen edistynyt. Tän kaiken lisäksi mä oon myös päässyt tosissani maailman rakentamisen makuun. Sääntöjen ohelle mä oon kirjoitellut pieniä tarinapätkiä, jotka alkaa nyt pikkuhiljaa rakentamaan Pöytäropenin maailman kuvaa. Siihen liittyen mä luulen, että nyt on oiva hetki palata siihen polttavaan kysymykseen. Eli mikä on mun pöytäroolipelin nimi? Meikän pöytäroolipelin nimi on Kantamaan seikkailut. Tai ainakin sillä työnimellä mä sitä työstän. Se ei siis välttämättä ole lopullinen ja se saattaa muuttua monta kertaa tämän prosessin aikana. Joka tapauksessa Kantamaan seikkailut pöytäroolipelissä sinä ja ystäväsi muodostatte seikkailijaryhmän, jonka kanssa te matkaatte läpi Kantamaan vaarallisen mysteeristä maailmaa. Kantamaan maailma on siis joskus alun perin syntynyt erästä omaa pöytäroolipelikamppistani varten, ja se on ollut mulle oiva lähtöviiva alkaa rakentaa jotain sellaista fantasiaa, jota mä fiilaan itse tosi paljon. Maailma tulee olemaan täynnä suomalaismytologisia hirviöitä ja legendoja perinteisessä fantasia-asetelmassa. Tähän maailmaan liittyvistä jutuista mä voisin myös kertoa ehkä sit lisää vasta tulevilla videoilla. Mutta tässä tulee pikkunen tiiseri suoraan kirjan sivuilta. Kantamaa ottaa vaikutteita suomalaisesta mytologiasta, yhdistäen siihen perinteisiä fantasialle tyypillisiä elementtejä. Kantamaan maailmassa Kalevalan tapahtumat ovat osa maailman historiaa, mutta mikä osa siitä on totta? Loiko Väinämöinen todella mantereet vai oliko hän vain mies muiden joukossa? Riippuen keneltä kysyy, vastaus voi olla hyvin erilainen. Enempää mä en kehtaa vielä lukea ennen kuin mä oon kiteyttänyt tätä maailmaa vielä vähän lisää. Jospa sovitaan nyt sitten niin, että mä puhun Kantamaan maailmasta lisää seuraavalla päivitysvideolla. Joten heitä mulle alas kommenttia, jos sua kiinnostaa tietää jotain tiettyä. Sellainen päivitys tähän projektiin tällä kertaa. Kiteytettynä, viimeinen kuukausi on kyllä todellakin näyttänyt mulle, kuinka paljon hommaa on tehtävänä. Mutta nyt mulla on ainakin selkeä pohja, jota lähteä pusertamaan eteenpäin hyvillä mielin. Kiitos jälleen, kun oot kattonut videota loppuun asti. Heitähän mulle tuonne alas ihmeessä kommentteja, jos sua kiinnostaa tietää Kantamaan maailmasta jotain, tai mitä mieltä sä oot Year Zero -enkinestä tai Kantamaan seikkailut nimestä. Samalla muistahan heittää videolle tykkäys ja tilata meikän kanava, jos et ole vielä tehnyt niin. Mä arvostan kovasti kaikkia teitä, joita tää projekti kiinnostelee. Se on siis oikeesti valtava motivaattori jatkaa tän kanssa puuhaamista. Anyway, mä palaan taas tän pariin seuraavalla päivitysvideolla noin kuukauden päästä. Siihen asti ei muuta kuin hyviä pelejä ja mehän nähdään sit seuraavalla videolla. Moro!